ry:tä. Me sijaitaan tuolla Alttilassa Porvoon kadulla. Meillä on siellä 7 kehitysvammaista. He päivittäin käyvät siellä töissä ja he tekevät taidetta, tekstiilejä, maalauksia, kukin aina oman opintosuunnitelmansa mukaan. Ja meillä on tällä hetkellä yksi vapaaehtoistyöntekijä ja hän on meillä apuohjaajana. Ja on ollut myös sitten viime vuonna, että... Meillä on ollut projekteja myös meidän vapaaehtoistyöntekijällä. Hän on nyt tehnyt valokuvausprojekteja meidän parin pajalaisen kanssa. Ja sitten muuten auttaa siinä päivittäisessä ihan niin kuin ohjaustehtävissä ja ohjaustöissä. No meillä on kyllä hyviä kokemuksia, että meillä oli viime vuonna virolainen tyttö ja nyt meillä on tämä unkarilainen tyttö. Sitä ennen meillä on ollut porukkaa Turkista ja Italiasta. Ja on yleensä mennyt kyllä kaikki tosi hyvin, että hyvät kokemukset. No kyllähän me ollaan opittu vieraista kulttuureista. Ja sitten meidän pajalaiset muun muassa on oppinut sen kohtaaminen semmoisessa tilanteessa, kun ei välttämättä ole sitä yhteistä kieltä. Ja miten semmoisessa tilanteessa sitten toimitaan. Ja sitten meidän vapaaehtoiset on myös pitänyt tämmöisiä omia päiviä, mistä he on kertonut heidän kulttuurista ja maasta. No, ihan mielettömän kuumahan täällä on, mutta hyvin on mennyt. Ollaan joutu paljon mennyt.